Laite on Pulp-Aire, sakeuslähetin, valmistettu Valmetilla vuosikymmenen aikana suurin piirtein 50. Pulp-Airehan on sakeuslähetin. Se käytetään sellupaperitehtaissa massan sakeuden mittaamiseen. Ja tämähän on patentoitu laite 40 vuonna Valmetilla ja on vuosikausia ollut 95% markkinaosuus maailmassa tällä laitteella. Sakeuslähettimiä on tällä hetkellä, tämä on lapamalli, joka oli niin ensimmäinen, joka tehtiin Valmetilla. Nythän lapamallia on niitä 7-8 eri muotoista. Toimintaperiaate on se, että tässä on massaan putkeen laitetaan tämä, upotetaan tämä putken pintaa ja tämä pannaan tänne putken sisälle, asennetaan erittäin tarkasti suoraan. Ja toimiva periaatteesta sen verran, että tähän 3 voimaa sisältyy tänne kumpiinkin sivuihin 1 voima ja tänne päähän tulee tämä niin kutsuttu tyhjiö, joka on myös ohjaavana tekijänä tässä sakeusen mittauksessa. Tästä menee lavasta menee tieto tänne ylöspäin ja tämä toimii suutin läppäsysteemillä. Miten tämä massan sakeus toimii, niin täällä on palje, joka elää tässä sen liikkeen mukaan, mikä on tarvetta. Syöttöpaine tässä on ilmalat ja sitten on ulospäin, siis, joka mittaa mittausviesti vie eteenpäin. Se vie sen säätäjälle, piirturille, moottorille, joka sitten hoitaa tämän sakeuden muutoksen. Yleensä se on vesiventtiilin kautta, jos se on liian sakea, veden tulo vähenee ja tietenkin toisinpäin, jos se sakeus rupeaa putoamaan. Ja tämä on, sanotaan näin, että tämä on yksi niitä pahimpia mittauksia, tapoja, millä mitataan yleensä tässä paperitehtaassa ja missä hyvänsä tätä, että se toimii oikein.